Ville Mäkäläinen, tervetuloa MNR-studioon. Kiitoksia, kiitoksia. On mukava liittyä studioon. No. Kerro meille, me ollaan aika paljon ennen futista ja salibändiä, niin kerro meille, että kuka on Ville Mäkäläinen? No niin, mitähän mä sanoisin. No Ville Mäkäläinen on syntynyt itse asiassa Hyvinkäällä, mutta sanotaan, että lahtelainen jantteri, joka pelannut koko ikänsä lähes koripalloa, ja ehkä jos ei Ville ollut vielä tunnettu, niin isäni Jouni Mäkäläinen valmensi Namika Lahden aikoinaan 2000 itse asiassa Suomen mestaruuteen, ensimmäiseen Suomen mestaruuteen, ja itselläni koripallo Kärpänen puri oikeastaan ala-asteen aikana, ja sen jälkeen on tullut koluttua kaikki juniorimajoukkueet ja edustanut useita eri seuroja sit Suomen maalla. Eli ja maajoukkueessa mitalleja taitaa olla 7 vai 8, niitä taitaa olla kertyy tuossa uran aikana. Kuka niitä laskee, kun niitä on niin paljon? No ei niitä oikein, ei niitä laske. Sanotaan, että kullat muistaa ja loppuja ei oikein muistakaan sitten. Sä oot tosissaan koripalloperheestä, molemmat velipojat pelannut myös pääsarjassa koripalloa, niin mistä koripallo aikana lähti? Pelasitko te velipojan kanssa pihalla vai seurasitte faijan touhuja? Mikä oli se niin kuin se? Kyllä se varmaan, että mä oon pelannut koko nuoreita, niin itse asiassa tarha-aikana legendoissa FC Viirupainossa Reippaassa ja sitten 6-9 pelasin jalkapalloa aina yläasteelle asti. Ja koripallo on sillä tavalla ollut juuri, että iskä pelannut aikoinaan ja sitten valmentanut ollut joukkueen johtajana. Eli me pikkupoista lähtien niin kiersin Namika Lahden bussissa niin kaikki vieraspelimatkoja ja sitten treenien aikana tuli siellä vanhalla Lahden urheilutalolla niin seurattu niitä reenejä ja isoin asia oli siihen aikaan niin kerätä siellä. Salissa pelattiin myös tennistä ja salibändiä ja kaikki muita ja sitten sinne jäi niitä tennis- ja salibändipalloja, niin niitä kerätä sitten kotiin. Ja tietenkin sitten kaikki Namika Lahden kotiottelut on tullut seurattua hyvin, hyvin läheltä. Et jos ei nyt ihan kaikkiin, niin 90% varmaan nuoruusajan kaikista Namika Lahden kotipeleissä on ollut paikan päällä. Ja sitä kautta sitten se jossain vaiheessa niin, koripallo Kärpänen puri oikein kunnolla ja sitten se vei mennessä, että hyvin, hyvin monet kesät ja vapaa-aika ja kaikki tuli vietetty sitten koripallon parissa. Totta kai siis nyt olet jo sivunut seuraavaa kysymystä, mutta Namika Lahti on ollut aika tärkeä osa sun kasvua ja se on merkinnyt paljon. Mitä lahtelainen koris merkitsee sulle niin kuin ylipäätänsä, koska nyt on Lahti Basketball Divari maassa vissiin pelaa, jos mä ihan väärin muistan. Ja no korisliigaa nyt. Niin korisliiga nousi, voitti Divaria. Kyllä, nousi. Kyllä. Ja voitti Divaria. No se merkitsee tosi paljon, että itse asiassa kylmät väreet tuli. Ja varsinkin siihen aikaan, niin Namika Lahti oli hyvin tunnettu junioriseura ja koko toiminta perustuu siihen, että kasvatetaan omia junioreita aikuiskoripalloon ja sitä kautta nämä nuoret pelaajat, jotka on tarpeeksi hyviä, niin saavat sitten mahdollisuuden edustaa. Siihen aikaan värit oli valkopurppuraa sai edustaa ja sitä kautta lähtee luomaan omaa koripallouraa eteenpäin ja se kuvastaa sitä, että Lahden niin nuorana niin voitettiin, olisiko 4 kertaa 22 Suomen mestaruus tuli voitettu ja kerran A-poikien ja olisiko jotain muitakin mitalleja. Et meillä oli hyvä ryhmä, eli veljeni Vesa oli siinä samassa, niin kuin Vesa on vuoden nuorempi 86 ja millä 85. Ja siitä ikäryhmästä sanotaan 86-82, niin tuli hyvin paljon niin pelaajia myös suomalaiseen koripalloiluun. Se oli erinomainen kasvualusta nuorelle koripalloilijalle. Sitten tosissaan sun veli, isoveli pelannut korista, sun isä on pelannut korista valmentanut. Teillä on pikkuvelen kanssa ja isän kanssa on Suomen mestaruuksiakin voitettu. Siis nuorin pikkuveli ei ole voittanut, mutta sinä ja keskimmäinen. Niin
Onko teillä mitään semmoista joulupöytäkeskustelua, että kenen kulta tuli vaikeimman kautta ja kuka oli tärkein palanen siinä kultamitalissa? Ei ole ollut. Ei ole tämmöisiä keskusteluita ollut, että kaikki on saanut kyllä nauttia niistä kultamitalleista täysin rinnoin ja kaikki on ne ansainnut ja ei ole semmoisia keskusteluita, että kaikki on ollut aina sen takana. Ja tietenkin pikkupoikana, kun Lahden jäähallissa Lahti voitti 2000 sen ensimmäinen mestaruuden, istui siinä korin takana ja se jäähalli huusi siinä ja vappu oli vielä siihen aikaan. Itse nyt ei vappujuhli päässyt, kun oli sen verran nuori siihen aikaan, mutta niin se on kyllä jäänyt myös hyvin vahvasti mieleen ja oli itse asiassa paikan päällä ensimmäisen kerran sitten, kun Vesakin voitti Suomen mestaruuden Joensuussa ja oli siellä silloin paikan päällä ja eikä niitä kannata lähteä oikein arvottamaan, että kuka on ollut parhaimmassa ja tärkeimmässä roolissa. Se on kuitenkin koripallo ajaa mäkäläisen koko perhettä eteenpäin. No se on ajanut, että kyllä äiti on, jos me ollaan hoidettu asiat kentällä, niin sitä äidillä on ollut tärkeä rooli siellä kotona, että on jaksanut ruokkia meitä kaikkia ja jaksanut kolme veljestä niin pitää aisoissa ja kuskata reeneihin ja kaikkea muuta. Että ehkä tärkein lenkki on ollut sitten siellä äiti siellä taustalla kyllä. Siinä saa jonkun litran maitoa raahata kotiin kaupasta, kun kolme kasvavaa poikaa siellä ja pelaa koripalloa ihan OK mitoissakin vielä. Niin. No joo, kyllä se nyt nykyään kertoo aina, että silloin saa olla aina ruokaa tekemässä ja kuskaamassa, käymässä kaupassa sitä ruokaa lisää koko aika. Ja kyllä se varmaan nytkin on omia lapsia, ne ei ole lähellekään tässä iässä. Missä me silloin ollaan oltu esim., niin tämä on vielä niin nuoria, niin silti saa olla koko ajan kuskaamassa sitä ruokaa. Että voi kuvitella vaan, mitä on tulevaisuus tullessa. Joko omat lapset heittelee korista isän kanssa? No kyllä, meillä on tuossa on pihalla kori ja sitten vanhin Aaro, niin Aaro on nyt 6-vuotias, se on käynyt vähän pelailemassa koripalloa, mutta on myös harrastanut kaikkia muitakin lajeja tässä samalla, että katsotaan mikä sitten alkaa puree ja sitten kaksi nuorinta on vielä sellainen nuori, että ei ole vielä mitään lajeja oikeasti. Siinä pitäisi ainakin geenit olla kohdalla, jos miettii, että kuinka pitkä sun vaimo on ja kuinka pitkä sinä olet, niin ei varmaan luokan lyhimpiä kuitenkaan niistä ja lapsistuu. No ainakaan tällä hetkellä, jos katsotaan käyriä lapsin kavereita, niin kyllä ainakin ollaan vielä siellä kasvukäyrän yläpäässä. Sä lähit 9 kaudeksi ulkomaillekin tosi jossain vaiheessa. Pelasit paljon Suomessa ja sitten oli kuitenkin halu ulkomaille. Mitä sun jäi sitten ulkomaan keikasta käteen? No se oli erinomainen kokemus ja pääsi hyvään valmennukseen ja sai reenata. Olosuhteet oli reenaamisen suhteen kunnossa ja sitten tietenkin, jos ei mitään muuta jäänyt, niin ainakin kieltä sai, englantia sai puhua yhden vuoden verran oikein kunnolla ja koko aika. Ja jos jotain jäi, niin ainakin jonkinlainen kielikärpäinen sitten siinä, mutta tietenkin se opetti sitä, että apu, niin kuin hyvin usein urheilijat puhuu siitä, että minkälaista ollaan ulkomailla, niin se isoin asia on siinä, että tukiverkosto on sitten kaukana. Tietenkin nykyaikana niin kaikki Teamsit ja Skypeit ja WhatsAppit ja kaikki auttaa siihen tuskaan, mutta se, että ilman tukiverkkoa siellä vuoden verran oli, niin ehkä se oli se, että pärjää, vaikka sitä ei ole kovin lähettyvillä. No sä kuitenkin, oli yli 20 jonkin matkaa silloin, kun sä lähdit, niin et ollut ihan teesi. Vähän ehkä oppinut tekemään ruokaakin ja semmoiset perusasiat oli kunnossa. No hyvin. Hyvin vähän ruokaa oppi, eikä voi sanoa, että me Masterchefinä tultiin poiskaan sieltä näin silloin. Että se on vähän urheilussa on se paha, että seuraavalla on tapana tarjota sitä ainakin yksellä ei kaksi ruokaa päivässä, niin se hidastaa tätä kehityskäyrää tässä kokkaamisen suhteen. Niin, että sitten se on niinku ranskalaisia ja noita alapuikkojuunia. No ei sentään, mutta sanotaan, että jauhelihaa ja siihen vähän maustetta ja kermaa ja makaroni, niin se on aika tuttu ruoka kyllä. Joo.
Toi, kun sä tulit ulkomaan takaisin, niin kauden pelasit Lahdessa, jos mä ihan väärin muista vai? No Hongassa siinä. Niin Hongassa ja niin. Hongan. Silloin oli itse asiassa ensimmäinen VTP liigaseikkailu, että jos jotain suomalaisessa historiassa on tehnyt koripallohistoriassa, niin ainut kaveri, joka on ollut suomalaisista joukkueista jokaisella VTP-liigakaudella mukana. En tiedä, onko se hyvä asia vai huono, että ne kumpikin on sit päätynyt sitten heikkoon lopputulokseen nämä VTP-liigaseikkailut, että siihenkin varmaan kohta mennään, mutta joo, Espoossa tuli vietetty kausi ja siellä ensimmäinen VTP-liiga silloin itse asiassa pistettiin pystyyn ja siellä oli 10 joukkuetta siihen aikaan ja itse asiassa oli se sama suuna, joka piti Piisonen kanssa, kun ekanomalla lähdettiin, mutta sitten tuli tämä Krimin valtaukset ja muut ja kaikki asiat, sitten tuli 30 ottelua yhtä äkkiä, mutta joo, silloin pelattiin VTP-liigaa ja korisliigaa ja sitten Honka oli kyllä ennen sitä kautta ja oli tiedossa, että taloudellisia vaikeuksia on olemassa, mutta sitten ne alkoi ne vaikeudet siinä hyvissä ajoin ja palkkaa joutui hakemaan sitten palkkaturvastakin jälkikäteen monilta kuukausilta ja sitten siinä pelaajana tietenkin joutui siihen asemaan, että kun palkkaa rupeaa kertyä useilta kuukausilta ja sitä jos lähtisi hakemaan palkkaturvasta kesken kauden, niin se käytännössä estäisi lisenssin saamisen seuraavaan kaudella, jos tälle ajattelee. Ja sitten kun pelaat ei sitä hae ja kauden jälkeen menet hakee, niin palkkaturva antaa vain 3 kuukauden sitä, niin jolloin silloin pelaaja hävii niitä rahoja. Ja silloin pääsi silleen käymään siinäkin keississä, että osa rahoista jäi saamatta ja osa tuli sitten palkkaturvan kautta. Ja ehkä tämä on se yksi syy, miksi meillä oli erittäin kova joukkue, että silloin oli Jammo Wilson oli esim. Susi-jengistä tuttu ja senkin jälkeen pelannut kovan uran Euroopassa oli meille ja oli Tuomas Iisalo ja Matisen Jukka ja muuta, mutta varmaan nämä taloudelliset vaikeudet oli yksi syy, miksi sitten U-Korihaiden kanssa niin tiputtiin heille jo puolivälierävaiheessa ja se oli kyllä iso pettymys siinä vaiheessa ja osakseen varmaan sen takia niin se peli käy missään vaiheessa sen kauden aikana sitten lähtenyt kulkemaan. Se on itse asiassa tuttu tarina myös jalkapallon puolelta ja myös Hongasta jalkapallon puolelta, että ei ole aina tietysti käy, että pelaajat ei hae palkkaturvasta saataviaan, koska se vaikuttaa siihen kauden läpiviemiseen sekä huippu-urheilulisenssien saamiseen. Silloin se pelaaja menettää tavallaan se oma oikeusturvansa, että jos mietitään, että pelaajat on niitä, jotka pelaa, katsojat on niitä, joille tavallaan pelataan, eli te pelaatte katsojille. Kyllä. Ja se urheiluseura on mahdollistamassa sitä, mutta sen tehtävä ei ole tako hirveästi voittoa, vaan sen tehtävä on mahdollistaa se. Ja tässä tilanteessa se urheiluseura hoitaa asiat huonosti, niin se, joka kärsii, niin on se, kenen pitäisi tarjota se viite katsojalle. Miten tämmöisen oikeusturvan asian kanssa, mitä mieltä saat siitä? No kyllähän tämä, sehän on, urheilijoillahan ei ole tällä hetkellä oikeusturvaa ja nyt se on noussut esille tämän korona-asian takia, se on noussut esiin aika isollakin eri medioissa ja varsinkin nyt jääkiekko, niin iso asia, sitä kautta se on noussut media eteen, mutta tässä on varmaan, se on pelaajalle ja pelaajahan ei halua siinä vaiheessa, kun sitten on se, että jos me menestytään, niin seura saa ehkä enemmän lipputuloja ja sitten saa mestaruusbonuksia tai mitä ikinä bonuksia saakaan ja sitä kautta ehkä saa ne palkat sitten sieltä. Ja se on tämmöinen munakana-ongelma, mutta toinen siinä on se, että myös on se sitten jalkapallo, koripallo tai jääkiekkokaan, niin ei seurat eikä pelaajatkaan vielä tähän mennessä. Tämä korona varmaan voi olla, että tämä tulee muuttamaan sitä asiaa, mutta eivät ole olleet halukkaita. Seurat maksaa näitä työnantajakuluja, jotka tulisi, että urheilija pääsisi siihen turvan piiriin. Ja P on se, että pelaajatkaan ei ole olleet valmiina ennen varmaan tätä kriisiä niin luopumaan siitä palkasta, koska ei seurat tulisi sitä kokonaan maksaa, vaan se tarkoittaa sitä, että pelaajien palkat tippuisi, mutta sitä kautta voisi päästä sen turvan piiriin. Mutta siinä taitaa edelleen olla, vaikka tällä hetkellä tälleen haluttaisikin, niin olisiko siellä
en nyt niin tarkkaan tämä viime käänteessä, että onko siellä vielä jotain lakiasioita tällä hetkellä pelaajilla ja, tai seuroilla ei olisi mahdollista edes päästä tähän tilanteeseen. Toisaalta valmentajathan on siinä piirissä, että en tiedä miksi pelaajat ei voisi päästä myös. Se on, löytyy laista ihan kohdalla, että urheilija, eli se ei koske valmentaja, koska valmentaja ei ole urheilija, niin urheilijalle. Urheilija ei kuulu työttömyys- ja eläkevakuutusmaksujen piiriin, ja se lukee ihan laissa, että käytännössä se vaatisi sen, että joku tekisi lakimuutosehdotuksen, jota lähettäisi eduskunta ajamaan. Sen ei tarvitse olla iso muutos, se riittää, että poistaa sen pelaajan tai urheilijan siitä, niin kuin siellä oli jotain merihenkilöstöä ja jotain niin kuin ulkomailla asuvaa, jotain bla bla. En muista kaikki, siinä oli 7 vai 8, mutta se urheilija on se, minkä mä silloin tarkastin, kun Furuholmin kanssa Twitteristä keskusteltiin, ja se on surullinen tilanne. Se on tosi, tosi surullinen tilanne, mutta ehkä tämä koronakriisi, mihin tilanteeseen nyt ei puhuta tästä, puhutaan huippu-urheilusta, mihin tilanteeseen nyt se joutuu, niin ehkä tämä saa nyt eri lajiliittoja, eri liikoja ja seuroja ja pelaajakin havahtumaan tähän asiaan, ja eihän ennen tällaista, kun ei ole tapahtunut, niin ei ole ollut mitään syytä seuroja ja pelaajia lähteä ajaa tätä asiaa eteenpäin, mutta veikkaa, että tämä voi saada liikkeellekin nyt voimia taakse ja sitä, että pitää miettiä oikeasti, että miten tätä asiaa tullaan tekemään. Ja Suomessa on se tilanne tietystikin, että seurat ei ole hirveän vakavaraisia. Juttelin tuossa Virtasen Jonnen kanssa, joka pelasi Tanskassa lätkää tämän kauden, niin Jonne sanoi, että Tanskassa ei ollut kahta kysymystäkään siitä, että maksaako ne palkat. Ne oli vaan suoraan ilmoittanut, että lähtekää himaan ja palkat tulee normaalisti tilille sopimuskauden loppuun asti. Kyllä. Tämä on se yksi ongelma suomalaisessa urheilussa ja ylipäätänsä urheilussa. Ei ole Suomessa pelkästään ongelma, että sitä johdetaan hyvin paljon tunteella. Ja sitten matematiikka jää välillä siitä sivuun, joka kertoisi ne raat luvut tietyllä ajanhetkellä ja vaikka kassavirrasta seuraavat 2-3 kuukautta eteenpäin, että mitä se näyttäisi tällä kulutuksella ja näillä tulovirroilla, mutta samalla tämä varmasti seurat ei voi enää vaan huippu-urheilussa niin luottaa siihen lipputuloihin ja kaikkea muuta, että pitää lähteä rakentaa enemmän bisnestä sen huippu-urheilun myös ympärille, että on se sitten mitä ikinä onkaan, että HIK on malliesimerkki ehkä jalkapallon puolella semmoisesta organisaatiosta, joka on saanut rakennettua bisnestä ympärille, eivätkä ole taloudellisesti riippuvaisia kentällä tapahtuvista asioista. Joo, siis HIK on rakentanut sen iltapäiväkerhotoiminnan, joka heillä on siis Helsingin alueella tosi isoa, plus sitten se työhyvinvointiasiat, mitkä siinä on. Et täytyy niin kun nostaa hattu Riihilahdelle, vaikka mä monesta jalkapallista asiasta olen eri mieltä hänen kanssaan, niin hän on äärimmäisen hyvää työtä tehnyt bisnesjohtajana Helsingin jalkapalloklubista. Eihän niin kuin klubi on kyykkäs viime kauden, niin eihän se vaikuta niihin mitenkään. Ei ole vielä tullut YT-ilmoitusta niin kuin HIK:n jalkapalloedustukselta. Totta kai siis junnupuolella on tullut YT, mutta se junnupuoli pyörii eri tavalla eri rahoilla ja puhutaan niin paljon isommasta massasta, mutta se, että kyllä klubi on hoitanut nätisti tuon raha-asian. Sitten tietty voidaan miettiä, että jos et saa riippuvainen katsojista, niin sitten taas, mikä se urheilun merkitys on saada ne katsojat sinne lehtereille? Se on se vaikea, mutta ehkä mä näen sen sillä tavalla, että ehkä se taas mahdollistaa resursseja siihen, että niistä ottelutapahtumista saadaan parempia pelaajia ja kaikkea muuta. Että mahdollistaa sen, että ei olla koko ajan kädestä suuhussa, niin kuin koko ajan rahaa ei niin kuin ole panostaa vaikka ottelutapahtumista. On niin kyllä se niin kuin jos sulla on kaikki taustat kunnossa, niin sit sä voit käyttää markkinointia, että saat se yleisö sinne. Ja onhan klubimatseissa käynyt hyvin porukkaa, että ei ole mikään FF-jaro, että 700 katsoja ja Urhon Kalevan kautta katsoo 7 ihmistä peliä. Niinku. Tämä on ihan tosi juttu, kun Jaro pelasi liigaa ja Urho TV lupasi striimata kaikki matsit, niin jossain vaiheessa oli ohjaaja katsonut, että hei, 7 ihminen tuli nyt linjoille, että nyt on yhtä monta katsojaa kuin tuotantotyöntekijöitä. Joo, Urho TV:kin Saru on karu sitten myöskin. On, että siitä taas niin kuin tunne, että vitsi, nyt näytetään kaikki jalkapallot. Ja me jalkapallot, me rakastettiin sitä, että jes, kaikki pelit näkyy. Ja kyllä. Millä hinnalla? Kova oli hinta. Hei, jatketaan matkaa koripalloon. No. Tämä on mielenkiintoinen keskustelu tämäkin. Sitten tuli aika, että piti
auton nokka suunnata Loimaalle. Siellä oli Bisons noussut tohinalla liigaa ja kukaan ei oikein tiennyt, mitä tapahtui, mutta kun Bisonikeittoa syödään kentälle reunalla. Ja sitten muistan sen, kun silloinen urheilulehti, nykyään Elmo-lehti, niin urheilulehtihän kirjoitti, että Bisons ei voi menestyä ja se syy löytyy penkin päästä, että Greg Gibson ei ole riittävän hyvä valmentaja korisliigaa. Joo. Sitten teillä oli ihan mielenkiintoista, 2012-2016 vietit Loimaalla, niin kyllä. Semmoinen yleinen summa on sen, ennen kuin lähdetään purkaa tarkemmin tätä asiaa. Mm. Miten meni? No kyllähän se aika ikimuistoinen rani oli, jos englanninkielistä sanaa voi sen käyttää, että sinä aikana Loimaalle syntyi kyllä semmoinen urheiluilmiö, jota harvoin suomalaisessa ylipäätänsä läpi lajikenttien niin näkee. Että se on hyvin kuvastanut sinähän se, että itsekin Helsingissä paljon on ja koripallo ei ole täällä mikään iso asia, mutta Bisonit kyllä hyvin suurin osa ihmisistä tunnista, jotka vähänkään urheilua seuraa. Tehtiin isoja asioita, jotka sitten tietenkin negatiivisena asiana niin päättyi, miten päättyi, mutta kyllähän se oli ihan ainutlaatuista, että pikkupaikkakunta, kuinka se yhteisö, koko Loimaan kaupunki ja siihen ottaa mukaan, että siinä on hurrikaanit vielä mukana lentopallossa ja taistelivat samalla lailla siinä joka vuosi kullasta ja mitalleista, niin kyllä ei sitä. Kylmät väreet tulee, kun ajattelee sitä aikaa. Se oli se ensimmäinen mestaruus, niin tavallaan kun sanotaan, että ensimmäinen mestaruuden voittaminen on vaikeaa, nuori seuraavia ja kaiken lisäksi taustalla, että Lokokohan on niin kuin emoseura, mutta sitten Bisons oli sen päälle rakennettu edustusjoukko, niin se tuli kuitenkin aika helposti. Totta kai te teitte hirveän duuni se eteen, mutta ei teillä ollut missään vaiheessa pudotuspeleissä, ei kellään ollut semmoinen fiilis, että ne olisi voinut kaata Bisonsin kolmosmatsissa. Et tuntuu, että kävelitte kuitenkin sit niinku kaikkien yli. No ei, niin. No ehkä paljon kovimmalle jouttiin välierääsarjassa Pyrintöä vastaan, jotka onkin sit ne ottelusarjat ja runkosarjaottelutkin sit myöskin tällaista koripallohistoriaa, että semmoista kaksin taistelua ja kahden kaupungin välistä nokittelua ei ole nähty ja se sai hallit täyteen. Mutta siinä välieräsarjassa, niin siinähän me jouduttiin kyllä ihan tiukalle ja tietenkin nyt pikapeli ei ollut sitten tiukka ja hoidettiin se homma kotiin ja voitettiin sitten 3-2 ja mentiin finaaleihin Katajaa vastaan ja se menikin sitten 3-1. Se finaalisarja oli kyllä jälkikäteen, jos ajattelee, niin oli helpompi kuin tämä välieräsarja, että siellä oli kovalla itseluottamuksella, he olivat tottuneet voittamaan, he olivat kaksinkertaisia Suomen mestareita olleet sitä ennen, eivät halunneet luopua tästä kruunusta niin kuin millään hinnalla, ja sitten finaaleista tuli taas vastaan, ennen kuin Teemu Rannikko meni ja hajotti tämän kirouksen, niin oli Joensuun Kata, jolla oli niin kuin he olivat hävinneet aika monet finaalisarjat ennen tätä finaalisarjaa ja se näkyi niin kuin siinä se paineet ja pelaajien silmistä ja valmentaja Toijalankin olemuksesta jotenkin, jos se pystyy aistimaan, niin näkyi kuitenkin se pelko koko ajan siinä, että hävitäänkö me jälleen kerran tämä finaalisarja. Ja se paistui siitä niin kuin sillä tavalla läpi, niin silleen kun miettii, niin se finaalisarja oli helpompi kuin välierasarja. Minkälainen coachi Greg oli? Aika usein niin kuin Bisonsin peleissä, itse kävin paljon kattoa, te saatoitte olla viimeisellä neljänneksen lähteessä, saatoitte olla 10-15 pistettäkin välillä takamatkalla. Kyllä. Niin te saatoitte pelata kolmannen neljänneksen aivan vihkoon. Siis ihan totaalisen vihkoon. Ja sitten kuitenkin neljännen neljänneksen, sen kahden minuutin tauon jälkeen, niin Greg teki jotain ja sitten menitte kentälle ja me hoiditte homma himaa ja Bisons voitti. Niin Mitä Greg teki? Mistä ensinnäkin se johtui, että teillä tuli niitä lipsahduksia? Mitä niin kuin Greg teki, että se lipsahdus sitten korjattiin?
No Gregi on erittäin hyvä niin kuin ihmisten johtaja ja tällä eikä luovuta koskaan. Ja se puhuu niin kuin Games of Runs, eli puhuu siitä, että tulee hyviä jaksoja, huonoa jaksoa. Ja se, kuka joukkue pystyy nämä, niin kuin nämä hyvät ja huonot jaksot pitää, niin kuin huonot jaksot mahdollisimman vähäisenä ja hyviä jaksoja mahdollisimman paljon, niin voittaa sen pelin. Ja sitä kautta se loi uskoa niin kuin pelaajia, vaikka kolmas jakso saattoi mennäkin erittäin, erittäin huonosti ja lähdettiin just tappioasemassa siihen viimeiseen neljännekseen, niin silti siellä oli se usko koko aika, että kun me tehdään omia asioita ja hoidetaan puolustuskuntoa ja sitä kautta päästään juokseen ja Nuutisen Matti ja Koivisto Mikko ja kaikki Tsepaavi pääsee että kolkkeen ja Sinoa ja Korille, niin me noustaan sieltä niin kuin piste pisteeltä kantaa, ja siinä vaiheessa, kun se vyöry tuli aina meiltä, niin se vastustajajoukko oikeastaan lopahti, ja sitten ne pelit saattoi mennä, että me noustiin 10 pinnan tappioasemasta, ja voitettiin vielä niin 15-20 pinnaa se peli siinä, ja se oikeastaan perustui siihen, että se joukkueessa oli myös hyvin henkisesti vahvoja kavereita, jotka ei halunnut missään nimessä hävitä pelejä niin kuin mistään hinnasta, että siellä joukkue täynnä sellaisia kavereita, jotka inhos niin kuin häviötä ja sitä fiilistä. Muistan elävästi yhden VTP-matsin, missä Paihassa oli 3 pinnaa, tai oli ollut paljon takamatkaa, olisi ollut 15 pinnaa takamatkaa viimeisen ennen. 3 pinnaa takamatkaa, 2 sekuntia peli jäljellä, ja Antto lähtee heittämään lähes niin kuin puolesta kentästä kolmosta, ja sitten venäläispelaaja Rikko, 3 vapaaheittoa, 3 pistettä takaa, ja sitten ihan kylmästi vaan siihen käveli loimaan liikuntahallin vapaaheittoviivalle. Pussitti kaikki 3 siitä jatkoajalle, ja jatkoajalle Bison Skyras sitten. Se oli niitä harvoin voittoja, kun tuli silloin sit kuitenkin VTP-liigassa otettu, mutta tosi, tosi iso voittaja se, että sä meet 2 sekuntia jäljellä, sä lähdet ensinnäkin heittää semmoista niin kuin buzzer beatia, ja sitten sua rikotaan, ja sitten sä upotat 3 vapaaria, että mitä täällä tapahtuu? Kyllä joo, niitä tuli ja voitettiinhan sielläkin, voitettiin Lokomotiv Kupaan, joka niin kuin kovia voittoja hypättiin vähän eteenpäin VTP-liigaan jo, mutta 20 miljoonan budjetilla ja NBA-pelaji täynnä, Antonio Randolph pelaa tällä hetkellä Real Madrid, voittanut 2 kertaa, vai kerran ainakin Euroliigan ja legendahan puhuu siinä vaiheessa, kun ne hävisi meiltä, niin neitä leikattiin kaikilta 20% palkasta koko loppukaudeksi. Et sen verran kova voitto ja sen verran kovin iski myös sinne Lokomotiv Kuban omistajaportaaseen siinä vaiheessa. Ja olihan se ensimmäinen kimkkipeli silloin, VTP-liigan ensimmäinen kimkkipeli, kun pelattiin Vantaa Energia-areenaa, niin olihan se aivan huikea matsi. Miten se meni joku kolumnisti kirjoitti lehdessä silloin, että Bison siis suurin virhe oli antaa 5 sekuntia ennen ottelun loppuun pallo valkoisella pelaajalla. Siis se hävitti, se pelihän kaatui siihen, että vikan 30 sekunnin aikaa tyyliin, niin valkoinen pointti menetti pallon ja Kimkki karkasi siitä tekemään voittokori. En muista, kuka se oli, mutta valkoinen mies se oli, ja siitä vaan niin kuin kirjoitettiin lehdessä, että älä ikinä anna valkoisen miehen siivoa taulua. en muista, mutta joo, pelattiin tosi hyvä himkipelikin ja pelattiin paljon hyviä pelejä, mutta tietenkin se liiga on tosi kova ja meillä oli paljon pelejä ja sitten tuli paljon sellaisia ohipelejäkin, että hävittiin ihan reilusti. Silloin mennään vielä, en jätä se VTP-liiga vähän taustalla. Mennään ensimmäisen mestaruuteen. Loimaan liikuntahalli oli aivan täynnä. Palotarkastajat väittää, että siellä on ollut silloin yli 2500 ihmistä, sinne saa ottaa 1400. Mutta se oli aivan ammuttu. Siellä ihmiset istui portailla. Ja sitten tosissaan Bison salotti juhlat. Se oli siis joukkuepalloilu Suomen mestaruus Loimaan koko sen kaupungin. Se oli aika iso asia. Miten niin kuin tuntemuksia siinä vaiheessa, kun se mestaruus ratkesi, sä näit, kun ne ihmiset juoksi sinne kentälle? No ei se fiilis, mä oon yrittänyt usein sitä kuvata, ja se on semmoinen fiilis, jota ei niin kuin sitä ei synny, ellei, ja se syntyy juuri siitä, että itsekin olin pitkään tavoitellut sitä ja päässyt hyvin monta kertaa lähelle ja sitten se, mitä on tavoitellut, niin se saavuttaa. Niin siinä tulee semmoinen tyhjä fiilis, semmoinen hyvän olon tunne tulee siihen kehoon ja siinä niin kuin
käytössä kaikki energiataso, mitä sulla oli, se lähtee pois ja sulle tulee vaan semmoinen ikuinen jatkuva hymy siihen huulille ja sä haluat nauttia siitä tilanteesta niiden äijien kanssa, kenen kanssa reenattu puas siinä vaiheessa ja pistetty kaikki likoon ja playoffsit on hyvin tiiviit, siihen sattuu joka paikkaa ja on paljon semmoisia pikkuloukkaantumisia, jotka niinku haittaa arkielämää koko sen playoffs seikkailun ja siinä tulee vaan semmoinen hyvä olo fiilis ja sitten siinä haluaa vaan nauttia siitä, niin kuin itse saa niin paljon energiaa siitä yleisöstä ja muuta, niin sitten siinä haluaa niin kuin sen yhteisen ilon, niin siinä vaan haluaa sen yleisön kanssa nauttia siitä tilanteesta ja juhlia sitä, mitä pelaajat sekä sitten tietenkin se yleisö on ollut suuri tuki, niin heidän kanssa nauttia siitä tilanteesta. Silloin J-Vivehan pelasi ihan huikean kauden, mitä se heitti johonkin 400 matsin putkeen kolmosen, mutta se oli joku ihan posketun. Paljon, ennätyksen kyllä teki. Joo, jo. Jeff heitti vähintään yhden kolmosen matsin. Muistan vaan itse sen, kun mä urheilujournalistina seurasin, tai freelancejournalistina seurasin sitä tilanne, niin oli mun mielestä jotenkin niinku kuvaavaa se, että kun Jeff Ivy meni leikkaamaan korisukan, niin se oli siellä ihmispaljoudessa leikkaa sitä korisukkaa, niin samaan aikaan toisen päähän kenttään menee muuan Hyvinkäällä syntynyt lahtelainen ja leikkaa sieltä korisukan itselleen, vetää sen päänsä ympärille ja sitten sen jälkeen menee niinku oman puolisonsa luokse. Et se oli mun mielestä jotenkin niinku kaunis hetki, tavallaan niinku semmoinen itsekään joukkuepelaaja hetki, mutta samalla niinku osoitus siitä, että sä halusit sitä niin paljon, että sä leikkasit sen korisukan itsellesi ja sitten sä kuitenkin se, jonka kanssa sun mielestä oli tärkeintä jakaa se ensi hetki, niin oli sun niinku puoliso. Oliko se suunniteltu juttu? Ei siinä ei ollut mitään suunniteltu, että jossain vaiheessa taisin siinä ottaa sen hallin mikinkin käteen ja huudettaa yleisöön. Siinä tilanteessa on harvoin kyllä mitään suunniteltu. Siinä käy myös silleen, että kun se tapahtuu se hetki, niin siitä ei just tällaisia tilanteita aika hyvin, se on hyvä ulkopuolella, että on seurannut ja niitä on mukava katsoa välillä sit videolta tai DVD tai mistä ikinä löytääkään niitä hetkiä. Et se tilanne sinänsä, se on suurinta osalta myös pelkkää black, tällaista niin kuin mustaa aluetta ja oikein muista, mitä on tapahtunut. Et kuvissakin on se, kun me Koiviston Mikon kanssa kaadettiin Greg Gibsonin niskaa se vesiämpäri, niin en mä silleen tätä muista tätä hetkeä tässä, kun mä mietin, mutta mä tiedän, että se on tapahtunut, kun siitä on olemassa nämä lehtikuvat ja kaikki muut, mutta mä en niinku muista sitä, että kumma idea se oli ja mistä se lähti ja mistä me haettiin se koko vesisanko tai mitään muutakaan. Että se ehkä kuvastaa myös sitä, että miltä se fiilis on siinä vaiheessa, kun se tapahtuu. Sitten isot juhlat kesäaikaan. Opetitko te jossain vaiheessa Ryanille, miten heitetään vapaaheittoja? Ei se. Rajahan tämä on ihan hauska, vähän kuin Tuukka Kotti on nyt parantanut myös hyvin paljon vapaa heittämistä, niin Rajan heitti reeneissä ja niitä joka päivä reenattiin ja Rajan heitti 8-9-10 joka reeneissä ja siinä ei ollut niinku mitään ongelmaa, että se, että miten sitä reenata sitten sitä peliheittämistä, niin En tiedä. Se on ihmiset on siitä outo, että välillä tulee tällaisia lukkoja ja Rajan taisi heittää siinä finaalisarjassa peräkkäin 28 vai 27 ja sitten se jatkuvia sen seuraavan kauden alkuun muutaman peli heitti ohi, mutta se on ihan uskomatonta, että ei se, siinä on vaikea kanssapelaajanakaan mennä sanoa, että heitä seuraava sisään, kun tietää, että se käyttää ihan älyttömästi aikaa siihen ja se heittää ne sisään reeneissä, mutta sitten kun tulee se peli, niin sitten siinä vaan näkee, kun siinä tapahtuu jotain ja ne vaparit ei ollut siellä päinkään. Sitähän Kataja yritti finaalisarjassa, että silloin kun Bisonski lähti juoksemaan omiin pelejä, niin aina jätettiin Ryanin vapaaksi. Että sille pelattiin ja sitten sitä rikottiin Ryan viivalle. Kyllä. Se tietysti kuvastaa sitä, että koripallo on hyvin taktinen peli. Koripallo on todella taktinen ja siinä yritetään löytää vastustajalta kaikki heikot kohdat, mitä ikinä heillä on ja käyttää sitä hyväkseen. Ja Ryanin he rikkovat, mutta oltiin sen verran hyvä joukkue, niin se ei haittanut sit siinä vaiheessa. Toinen mestaruus
mestaruus, niin oliko se yhtä iso asia silloin sun mielestä niin kuin loimalaiset? Toki loimalaiset otti se isosti ja se oli Bisonsin perheelle iso asia kaikille talkoolaisille vastaan. Mutta miten niin joukkueena, että oliko siinä tullut sit se yltäkylläisyys, kun oli hoidettu se jo vuosi aikaisemmin? Ei, kyllä siinä oli se ja sillä tavalla se oli kovempi, että Kotkaa vastaakin mentiin viidenteen finaaleihin ja siinä oli kovat semifinaalit, Karhu paskettiin vastaan ja Salo vastaan oli puolivälierä, mutta se on aina kovempi uusia se, kun tietää, että kaikki joukkueet runkosarjasta tai missä muussa, niin ne haluaa voittaa aina mestarit ja ne pistää parastaansa meitä vastaan ja tietenkin Bisonien ja imako ja brändi oli semmoinen, että se keräsi eniten vierasotteluihin ihmisiä ja itse sain aina vieraskannattajillekin hyvää onnentoivotusta sieltä katsomusta ja kaikkea muuta, mutta niin sillä tavalla se oli niinku vielä vaikeampi, että se uusiminen on aina vaikeaa, koska kaikki haluaa tiputtaa sen mestari sieltä kummun päältä pois. Tuli mestaruus. Tuli uusia isoja omistajia, Bison brändi oli kasvanut isoksi, ehkä jopa liian isoksi, liian nopeasti. Sinne saatiin Jethro Rooster ja Teemu Selänet pääomistajiksi taustalle. Ja sitten joku keksi, että lähdetään Venäjälle. Että kyllä nyt tommonen niinku 30 matsia Venäjällä, no siinä vaiheessa tiedän, että se on 30 matsia, mutta 30 matsia Venäjällä huippujoukkoja vastaan, niin kotimatseista osa Helsingissä. Tämä on hyvä juttu. Mitä niin kuin sivais pelaajana? Sä olet nähnyt sen VTP-liigan jo kerran. Mitä se pelaajana mietit, kun tulti kertoa, että joo, nyt lähdetään tonne? No ennen tätä oli juuri tämä, ennen kuin VTP mentiin, niin oli jo tämä Eurocup-kausi, joka toi sen 10 peliä silloin lisää. Ja sekä kausi päätyi silloin pronssijuhliin ja se oli jo raskas siltä osin ja siinäkin tuli jo loukkaantumisia. Ja alkuun kun kuulin tämän VTP-liigan, että se on se 10 ottelu, niin kyllä siinä tuli ne vanhat honganajat mieleen ja ajattelin, että ei tästä helppoa missään nimessä tuu olemaan. Ja sitten selvisi, että se nousi Krimin ja kaikkien muiden hommien takaisin 30 otteluun, niin ei siinä ollut kuin siinä joutui sulkea sinänsä sen kaiken järkevän ajattelun ulkopuolelle ja alkaa niin kuin intissä menee sanonta, tyhjentä pää ja mennä eteenpäin, niin kyllä siinä se fiilis niin kuin tuli ja sitten siihen tuli nämä kaikki järjestöt, vaattiin vieraspelejä Espoossa, ettei edes kotipelit, jotka oli, niin ollut siinä 3 minuuttia hallilta kotona, vaan sinnekin piti reissata bussilla ja yleensä mentiin vielä päivää aikaisemmin hotelliin ja aamureenit siellä Vantaan Energia-areenalla. Niin kyllä se kuulosti aika hullulta. Siinä oli sitten tosissaan kova kausi, kun te painoitte menemään. Missä välissä te ehditte treenaamaan? Teillä saattoi olla niin kuin 2 peliä jossain Venäjällä ja sitten tulitte Suomeen saman viikon sunnuntai vielä piti pelata kotimaassa. Miten se kaikki saatiin sopimaan yhteen vai saatiinko tässä sopimaan yhteen? Ei sitä saatu juuri sopimaan millään tavalla yhteen. Niillä resursseilla niin lennetään reitti lennoilla ja yleensä kun lähdettiin vieraspeliin, niin Loimaalta oli lähtö yleensä 3:00, 4:00, 2:00 lähdettiin jo bussilla kohti Helsinki-Vantaan lentokenttää ja siellä ensimmäisellä Utaerin kone, Airflopin koneella, niin sitten tuonne Moskovaan ja Moskovasta sitten jollain reittilennolla sitten määränpäähän ja tiedetään, että Venäjä on hyvin iso maa ja sitten vaikka ne on miljoona kaupunkeja ympäri Venäjää, niin sinne ei lennä ihan joka hetki niitä lentokoneita. Että joihinkin saattoi lentää kerran päivässä ja aamulla menee ja illalla lähtee pois. Niitä pelejä oli juuri niin paljon, että tämä reenaaminen, niin voi sanoa, että siinä kun sitten 2 vuotta pelattiin VTP-liigaa, niin sitä reenaamista ei joukkueena ollut lähes ollenkaan. Koko sen kauden aikana joukkueen reenaaminen jäi lähes nolliin, että kun siinä oli pakko sitä, että se tiedettiin, että pelejä on paljon. Pelaajat tuli niin rikki henkisesti että fyysisesti,
niin ei voinut oikein, ja sitten kävi, ensimmäisellä kaudella kävi tämä, mitä sinne pelättiin kaikista eniten, on se, että alkaa loukkaantumiskierre, jolloin pelaajat vähenee, niin sillä kaudellahan myös itse loukkaannut, ja Nuutisen Matti ja Aaltosen Eero ainakin, ja paljon muitakin loukkaantumis, joka ajotaan siihen tilanteeseen, että oli pakko lepuuttaa vaan pelaajia, että he pystyivät pelaamaan, jolloin ei pystytty reenaamaan, ettei loukkaantumisia tulisi lisää, jolloin se vaan jo siihen kierteeseen, että pelaajia säästeltiin vain otteluihin, että päästiin tämä koko pelimäärä päästiin lävitse. Se on hankala ajatella näin niin kuin ulkopuolelta, että huippu-urheilussa ei tarvitse tehdä niin kuin tavallaan sitä valmistavaa työtä ollenkaan. Se on vähän niin kuin opettaja lähtisi vetämään matikan tuntia ilman, että se olisi katsonut, että mitä aihealue tänään matikassa pitäisi opettaa niille lapsille. Niin, se oli, siis se oli pelkkää pelivalmistautumista, eli tämmöistä kevyttä heittelyä ja videoiden katsomista ja sitten sen jälkeen palauttelu siihen, että seuraavan kerran pelataan taas jossain tai suoraan ehkä lentokentältäkin mentiin joskus peleihin. Ja pitää muistaa, että oli menomatka oli tuommoinen, niin se paluumatka oli ihan samanlainen, että siellä lähdettiin määränpää paikasta, lähdettiin yleensä pelin jälkeen, niin silloin yöllä lähdettiin palaamaan kohti sit Suomea ja Loimaata, ja yleensä sitten oltiin Loimaalla, niin sitten ilta 6-7 aikaa perillä, ja se oli aika fyysistä se oli, että ekana kaudella vähän helpotti alkuröhinää se, että oltiin viikko silloin putkeen Venäjälle ja saatiin pelattu 3 vieraspeliä siitä alta pois. Asuiko sitten kaikki pelaajat silloin Loimaalla VTP-aikoina? Joo, kaikki pelaajat asu Loimaalla. Et siinä jossain vaiheessa ekan 2 vuoden aikana muutamat henkilöt asu Turussa, mutta ei se VTP-liiga ja tänä aikana ei ollut muuta mahdollisuutta kuin asua Loima. Niitä Helsinki-Vantaan lentokenttä. No se sanotaan, että hotelli ylipäätänsä, sanotaan hotelli-insta siinä asuinpaikkana oli tutumpi siihen aikaan kuin edes oma koti. Yleensä se pelilaukun, matkalaukun niin jätti siihen kotona eteiseen ja sen sai ottaa melkein seuraavan päivän messiin ja taas lähdettiin johonkin suuntaan. Se on henkisesti kova paikka pelaajalle, mutta se on varmasti henkisesti kova paikka sille perheelle. Miten sulla, missä sä ammensit sitä voimaa jaksaa sen niin kuin pitkän harmaan talven lävitse, kun oli oikeasti pelkästään peliä, reissua? No se on hyvä kysymys, että siinähän kävi sillä tavalla juuri, että kun menit hallille, niin katsoit, että onko reenit vai peliä, roikkuuko pelipaita siinä, ja sitten jos oli pelipaita, niin laittoi se päälle ja meni pelaamaan, ja sitten hävisi se fiilis, mikä on kaiken A ja O urheilussa, että pelipäivä on pelipäivä, ja siihen valmistaudutaan, ja siihen tullaan 100%. Okei, urheilussa se ei ole aina mahdollista. Mutta sitten kun tulee tuommoinen pitkä 6-7 kuukauden jakso, niin sitten hävisi se koko ydin siitä pelaamisesta. Ja se virta, millä sitä ammens, oli juuri se, että sitä kuitenkin odotti sitä kevättä ja niitä kevään tuomia pelejä ja mahdollisuutta voittaa taas jotain. Niin se oli se energia ja se, mihin kuitenkin koko ajan tähdättiin, niin sieltä sitä sai sitä virtaa siihen harmaa se ajanjakso, mutta sitten itselläni se päättyi liian ajoissa ja päättyi silloin sitten loukkaantumiseen. Jos sä olet pelipäivä, niin onhan se, että ei tule mitään pelipäivän rutiineja, jos sä oot oikeasti varmaa, että meneekö sä tänään hallille pelaa vai treenaa. No se, niin, se oli näin, ja sitten kun muutaman kerran koneet ja kaikki oli myöhässä ja Venäjälläkin, niin tultiin lentokentälle ja mentiin suoraan peliin sen enempää valmistautumatta. Ei sitä aikaa, voi tälleen muistella, mutta sitä aikaa ei ole silleen ikävä kyllä yhtään. Silloin oli puhetta, että sieltä tulee aika hyvinkin rahaa sieltä VTP-liigasta. Mä ymmärsin, että Bisonsin sen jälkimmäisen kauden sijoitus oli niin hyvä VTP-liigasta, että silloin olisi pitänyt napsahtaa useampi miljoona tilille. Mutta sitten jostain syystä veli venäläinen ei niitä rahoja maksanutkaan ja sitten oltiin erään lyhyen koripallotarinan suurimman kriisin edes 5 vuotta sen jälkeen, kun oltiin vaihdettu nimi Bisonsiksi. Minkälaista se oli silloin pelaajana, kun se kriisi alkoi ja näki sen, että nyt niin on sun kohdalla vielä, että sä vähän niin kuin näit, että tää on honka all over again. Eihän siinä pelaajana
paljon just jää sitä vaihtoehtoa, että itse kun ensimmäiset viitteet tuli, niin tasan tarkkaan tiesin mikä on homman nimi ja sille osas siihen valmistautua siihen asiaan ja itse asiassa ei siinä oikein, siinä on ihan sama juttu sitten, että yrittää pelata niin pitkälle kuin mahdollista ja auttaa sitä kautta sitä joukkuetta ehkä saamaan. Mutta siinähän kävi, että Bisonet olisi varmaan sen sijoitus, mikä VTP-liigassa oli ennen kuin kassasta loppui rahaa ja jouduttiin pelaajat vapauttaa, niin sillä sijoituksella, että oltiin lähellä mennessä jopa playoffseihin, niin sillä olisi varmasti tullut sieltä Venäjältä niitä rahoja, mutta rahat loppuivat aikaisemmin kesken, jolloin pelaajia jouduttiin vapauttaa jenkkejä ja suomalaisia pelaajia menemään. Ja sitten tietenkin yksi asia, mikä myös tässä vaikutti koko budjetointi, oli se, että Venäjän rupla heilui hyvin paljon ja se saattoi laskea jonain yönä, kun oltiin Venäjälläkin, niin se saattoi olla yksi euro oli jo yli 100 ruplaa, kun siinä vaiheessa niin kun Krimin kriisi alkoi, niin oliko se 60 vai jopa 40-kin. Paljon liikkuvia osia ja sitten itse en tarkalleen sit tiedä, että minkälaiset nämä sopimukset on ollut VTP-liigan kanssa. Siinä on muistava selostavit matse, niin kuin mä sanoin sulle, niin 5 matsia ennen loppua oli se tilanne, että Bison sitten oli 2 voittoa pudotuspelipaikassa, mikä olisi ollut siis tosi iso asia. Ja sitten siinä tulikin se Bison-peli, järjesti se yhden ylikävelyn, kun tuli se joku latvialainen vai virolainen porukka, jolla 7 junnun Loimaalle ja se oli ihan latvialaiset vai oliko joku Siperian joukkue? Niin, joku henkilö oli kuitenkin silleen, että oli 7 junnunkaan ja se oli ihan täys ylikävely ja siinä oli, mutta sitten tuli myös pakotteet. Venäläisten suhteen tuli pakotteet EU:sta ja se vaikeutti teidän hommaa ja se vaikutti tietysti jokereiden hommaa. Tuliko sinun siinä vaiheessa semmoinen olo, kun sä näit, että nyt tämä korttitalo luhistuu, että nyt sitten ruvetaan katsoa asuntoa jostain muualta? No sillä tavalla olin muutenkin valmistautunut siinä, että saman aikaan kun pelasin Bisonissa, niin kävin Turussa kauppakorkeakoulua ja siihen oli oikeastaan potkinut juuri se tämä asia, että aika useat kerrat valitettavasti uran aikana niin ollut samanlaisia ongelmia tämän rahan saannin kanssa ja sitten perhekasvu ja muuta, niin oli pakko lähteä rakentaa niin kuin muutakin turvaa siihen, koska urheilijat, niin kuin puhuimme, ei ole sosiaaliturvan piirissä, niin sitten piti joku muu turva olla olemassa siihen. Ja kyllä siinä vaiheessa ja tuli se mieleen ja muutenkin oli ollut koko ajan mielessä, että jos jossain halusit uran lopettaa, niin oli ajatus se, että Bisonissa on niin pitkään, että koripallo kiinnostaa ja muuta. Ja sitten tuli ne uutiset, niin sitten kyllä vaimon kanssa on siinä vaiheessa oli jo 2 lasta ja muuta, niin pakko oli rupea miettimään ja myös jotain muuta. Mutta siinä oli myös usko vielä se, että se homma niin kuin hoituu ennen kuin sitten tuli lisenssikomitealta tuli se, että lisenssi ei myönnetä, niin se oli siinä vaiheessa sitten oli selkeä asia, että muutto on pois Loimaalta ja Helsinkiin tänne muutettiin sitten. Silloin kesällä, taisi olla heinäkuussa. Sitten oli yksi kausi vielä Espoo Unitedin riveissä rakentamassa siellä uudenlaista dynastiaa, mikä sekään ei tietysti susta johdu, mutta se projekti ei sitten kantanut hirveän pitkälle. Se ei kantanut. Että Aleksi, joka oli myös Bisonissa, niin oli silloin Unitedin GM, jos voi GM-sana käyttää, oli ja sai mut puhuttu, että ei mulla ollut mitään mielenkiintoa, enkä ollut kesällä sitten enää reenannut, että sille oli koripallosta mennyt maku kokonaisuudessaan just siihen, että taas kävi källeen ja samalla se ketutus siellä, että noin hieno tarina päättyi sitten tolla tavalla ja sitä pystyy aavistamaan, että luultavasti se voi niin päättyäkin ja se on monen asian summa siellä miksi, mutta kuitenkin etten ollut ja sai puhuttua, että tuun nyt, että nostetaan joukkue liikaa ja muuta ja sitten se tarpeeksi pitkään sitä ujutteli ja muuta. Mä sanoin, no voin mä tulla, että jos tavoitellaan nousua, niin mä tuun. Ja sitten päästi sit yhteisymmärrykseen ja sitten se tavoite toteutui, mikä asetettiin, että Unitedit saatiin nostettu korisliigaan. Siihen olisi hyvä lopettaa oma aktiiviura huipputasolla.
Joo, se oli päivän selvä asia, että siinä taas heti pelin jälkeenkin tulla toimittaja, Hesarin toimittaja kyselemään ja kaikkea muuta, niin sanoi, että asia, että tämä on aika lailla sillä selvä. En nyt sano näin, mutta sanoin kyllä, että ja sitten se vahvistui siinä kesän aikana, kun vietti sitä aikaa. Et vielä sinne jätin itselle pieneen, että jos tämä homma kiinnostaisi, mutta sitten ei ollut enää oikein mitään, tai ikä oli sen verran sopivia korispaikkoja, paikkaa tällaisille perheelliselle ihmiselle ihan hirveästi ollut Suomessa siihen aikaan, että se olisi ollut Joensuuhun tai Kauhajoelle tai jonnekin lähtö, ja se ei kyllä enää onnistunut siinä vaiheessa, niin ei ollut esimerkiksi sellaisia oikeastaan paikkoja, jolloin oli aika luontaista sitten lopettaa ja lähteä katsoa uran jatketta muissa piireissä kuin urheilu. No, mutta sä pelasit kuitenkin upean uran kaiken kaikkiaan ja voitit sen, mitä Suomessa on voitettavissa, niin eikä se ihmisen, mä pelasit maajoukkueessa. Siis, mitä muuta suomalainen pelaaja voi saavuttaa Suomessa, kun se, että sä voitat Suomen mestaruuden ja edustat Suomen maajoukkuetta? No ei, se on juuri näin ja se uhraus, minkä urheilijat tekee sen, että kun ollaan urheilija ja pelaaja, niin saat sen 24/7 urheilijana ja on viikonloppu tai mikä on, niin pelipäivä tai reeni on, niin, se on iso uhraus ja varsinkin se, kun ensimmäinen lapsi syntyi, niin Aaro syntyi, niin silloin oli se VT-peliikan ensimmäinen vai toinen. Ensimmäinen VT-peliikakausi oli silloin, niin kun ei tullut paljon oltu kotona ja hyvä, poika tunnisti isänsä siihen aikaan, koska niin vähän tuli oltua hänen kanssaan verrattuna nyt sitten, kun lopetti, niin miten päässyt olemaan näiden kahden nuorimman kanssa, niin se urheilu vie, se antaa hyvin paljon, mutta se vie myös hyvin paljon ja se on paljon helpompaa nyt sitten arkituune sinänsä, että se on maanantais-perjantai ja sitten voi ihan rauhassa niin viikonloppuun viettää. Katso susiengin pelejä telkkarista ja kritisoida Twitterissä. Niin, kun pystyy seuraamaan ylipäätänsä kaikkea urheilua ja muuta, että silleen se on vapauttanut aikaa. Suomen koripallon maajoukkue pari vuotta sitten pelasi aivan huikeasti, oli se legendaarinen Puola-ottelu, Lauri Markkasen riisto ja vastaavaa. Sen jälkeen Suomen maajoukkueeseen ei ole nuoria pelaajia tullut ja nyt oikeastaan susijengillä oli ehkä jollain lailla, jos sanoisi, ollut pyllähdys sen jälkeen. Niin mitä sä näet, että missä se suurin taklattava haaste tällä hetkellä on Suomen koripallomaajoukkueen suhteen? No kyllä se varmasti on että koko susihype ja tämä rani myös, mikä tässä on ollut viime vuosina, se on perustunut siihen, että tämä runko on pysynyt hyvin pitkään yhdessä, eli kaikille koripallo- ja urheiluun seuraaville ihmisille on tuttu tämä koko runko, joka siinä on. Tietenkin siitä on Hanno Möttölä tippunut pois ja Teemu Rannikko, mutta muuten se runko on ollut aika pitkälti sama, se tiivis runko, jossa on ollut Tuukka Kotti ja Sean Haffi ja Mikko Koivisto ja Petteri Koposta ja Sasu Salini ja sitten tullut Jammo Wilsoni lisää ja ollut Gerard Lee Juniori ja sitten se karsintasysteemi, joka ennen oli, että et kesällä käydään näitä otteluita ja tiedettiin se, että Suomi reenaa hyvin paljon monta kuukautta näihin karsintoihin ja sitten tiedetään nämä muut maat, heillä on mahdollisuutta, heillä on parhaimpia pelaajia, jotka on NBA Euroliigassa ja ne tulee ennen viikkopelejä ja tulee viikon valmistautumisella näihin otteluihin ja se oli Suomen niin kuin etu siihen aikaan, eli he pystyivät valmistautumaan ihan rauhassa monta kuukautta ja iskeä näitä kovimaita vastaan ja nyt varsinkin kun tämä uusi systeemi tuli, joka pisti kaikki maat oikeastaan samalle viivalle, eli sulla on se viikon ikkuna aikaa reenata yhdessä ja sitten mennään pelaamaan. Ja tämä on yksi asia, mikä on tietenkin vaikeuttanut susijengiä tässä niin olosuhteessa, eli nämä karsintojen muutos, eli enää ei saada tätä etua siitä, että on yhtenäinen joukko, joka reenaa pitkään yhdessä, vaan kaikki on samalla viivalla ja sitten voidaan puhua, että no, useilla mailla niin puuttuu parhaimmat NBA-pelaajat, mutta heillä on myös materiaalia, mutta Suomella no joo, Lauri puuttuu, mutta ylipäätänsä saavat kuitenkin edelleen kaikki parhaimmat. Ja sitten toinen on juuri sitten tullaan siinä siihen, että kuten tiedetään, uudelleenrakennus
Chicago Bulls, The Last Dance on menossa tällä hetkellä juuri. He hajottivat mestaruusjoukkueen silloin, koska pelaajat olivat liian vanhoja ja yrittivät uudestaan yhdellä kertaa koko joukkueen, niin he eivät ole vieläkään päässyt sieltä kuopasta pois. Niin Susijengillä on sama vähän ongelma, että nyt se runko on ollut niin pitkään kasassa, että siihen systeemiin ja siihen niin kuin pelaajiin, että olisi päässyt sisään kasvamaan pelaajina, niin hyvin vähän tullut lisää. Jolloin nyt kun katsotaan vielä eteenpäin, että kauan Petteri Koposet ja Tuukka Kotit ja jaksaa pelata. Ja siinä yhdessä vaiheessa, kun nämä kaikki lopettaa yhtäkkiä, tai se on yhtäkkiä, vaan kaikki varmasti tietää, missä vaiheessa se tapahtuu, niin silloin tulee yhtäkkiä täysin raakileitä olevia pelaajia siihen. Ja se on sinänsä se on vähän epäreilu näillekin pelaajille, että siinä vaiheessa ruvetaan vertaamaan tähän vanhaan nippuun ja uuteen nippuun, että miksi te ette pärjää. Ja tässä on varmaan se yksi ongelma. Ja sitten tietenkin kolmas, että ei ole tullut, on Lauri Markkanen tullut, mutta ei ole tullut seuraavia Petteri Koposia, Sasu Salesia, Tuukka Kotteja ja niin edelleen. Niin, tavallaan se on epäreilu niille pelaajille, jotka tulee tämän Susijengin jälkeen. Mutta se on myös epäreilu sille valmentajalle, joka tulee Detmanin jälkeen. Että tavallaan no se on. Detman on ollut se niinku suuri kuningas nyt tässä ja vienyt suomalaisen koriksen tosi iso asema. Ja kyllä on kehuttavaa Detmanin siitä, että se on hyviä asioita. Sitten kun se lähtee samaan aikaan, kun ne pelaajat lähtee, niin sitten siihen tulee joku niinku potentiaalinen tulevaisuuden nimi. Ja sillä ei ole mitään jakoa sen joukkueen kanssa ja tavallaan siihen Detman pääsee viisastelemaan. Niin, ja sitten siihen helposti vetää omaa uransa niinku vessanpöntöstä alas. Et kyllä mä niinku toivon sydämeni pois, esimerkiksi Isalo ei koske pitkällä tikullakaan maajoukkueen siinä vaiheessa, koska hän on äärimmäisen hyvä koutsi. Mä näen hänet niinku siis näen maajoukkueen valmentajana, mutta mä näen sen siinä vaiheessa, kun se uudelleenrakennus on tehty. No näinhän se on, että tuohon ei varmasti ole siinä vaiheessa, kun tämä tapahtuu, niin helppo löytää päävalmentaja, ellei sitten Teemu Rannikko on lopettanut ja hän tasan tarkkaan tietää siinä vaiheessa tilanteen ja tulee lähteä kasvattamaan tätä uutta sukupolvea, mutta ennen tätäkin niin pitäisi saada tämä pelaajatuotanto, parempia pelaajia ylipäätänsä saada mun mielestä tästä systeemistä ja suomalaisesta koripallosta luotua ulos, että tämäkin linja, mikä nyt on valittu, että paljon jenkkeihin lähdetään nuoria pelaajia, niin nähdään, että se ei ole tuottanut tulosta ja se ei pakolla ollut oikea linja. Ja nyt kun mietitään tätä Susijengiäkin, niin ne parhaimmat pelaajat ei ole mennyt sinne yliopistoon ja paljon katsonut eurooppalaisia pelaajia, jotka on mennyt enempiin, ne ovat menneet suoraan Euroopasta eikä yliopiston kautta. Tämä on ihan niin kuin silleen mielenkiintoista, että onko sitten, kun tämä vanhempi opettaa, niin on sen tasoisia pelaajia, että olisi mahdollista puhua menestyksestä. Tämä on ihan mielenkiintoista. Heillä on tietenkin tässä muutama vuosi kaikilla aikaa kasvaa, mutta niin kuin näköikkunassakaan ei näy edes Sasu Salinin tasoista pelaajaa nyt tällä hetkellä. Joo, Sasu on siis aivan huikea pelaaja. Tietty. Olisi kiva, että voisi ottaa 3 Sasua tuohon jostain. Kyllä, se olisi erittäin mukavaa. Katajasta tai Vilppaasta. Otit esiin Teemu Rannikon ja sen, että Teemu voisi olla ehkä jopa siis jollain lailla sellainen niin kuin ihminen, joka lähtisi kasvattaa niitä nuoria susia, sudenpentuja. Kun olen itse katsonut koripalloa telkkarista, niin maajoukkueen aikalisillä, niin ei Detman puhu siellä, vaan siellä puhuu yleensä. No nyt Rannikon jälkeen siellä puhuu joku kakkoskoutsi tai joku, en mä tiedä, se kaveri, millä on silmäpussi. Tuovi tai niin, toi Larkaksen Mikko. Niin. No. Mut silloin, kun ennen puhuu Teemu. Niin kun katsoin niitä matseja, esimerkiksi se Puola-pelikin, niin Rannikkohan sitä flappia piti siihen, ennen kuin tuli se viimeinen tilanne, mistä Markkanen kävi sitten lyömässä hatun naulaa. Niin siis, mä en tunne Teemu yhtä. Onko Teemu semmoinen kaveri, joka on niin kuin oikeasti pelaajien kehittäjä ja näkee pelin eri lailla kuin tavallinen tallaaja? Kyllähän jos seurasi tuohon vielä Teemu Verdi, mutta seurasi EM-kisoakin Helsingissä, niin Teemuhan seisoi siellä vaihtopenkin valmentajien takana nämä loppuminuutit ja pelit, eli valmis siellä jo silloin joukkuetta oikeastaan. Mutta Teemulla on siis, mä oon aina sanonut, päässyt olla Teemun kanssa samassa reeneissä, niin hän
hänen pelinäkemys pelistä ja miten hän pystyy kertoa sen muille pelaajille on niin kuin luontainen taito ja miten hän saa muut pelaat ymmärtämään ehkä miten tässä tilanteessa pitäisi pelata ja mikä ehkä olisi viisain ratkaisu. Niin Teemulla on tämmöinen kyky. On paljon niin kuin urani aikana pelaajia, jotka ymmärtää varmasti koripallosta, mutta heillä ei ollut. Ja valmentajia, jotka osaa sitten kertoa sitä asiaa sillä tavalla, että pelaajat ymmärtäisivät, miksi tehdään ja mitä tulisi tehdä. Ja Teemulla on tämmöinen kyky kyllä kertoa näitä asioita ja niin kuin luontainen kyky. Ja hän on käynyt todella kovan koulun Euroopassa ja on tämmöinen, mikä se jatkuva tietokone, koripallotietokone, joka ajattelee sitä peliä. Ja uskon, että Teemu, ja nythän Teemu pitkään tuossa puhuu, että ei häntä ehkä valmentaminen kiinnosta, mutta sen viime puheesta, mitä hän on antanut, niin on tullut jo se, että hän rupeaa sitten valmentamaan. Ja uskon, että Teemusta tulee kyllä seuraava suomalainen huippuvalmentaja, että hänellä on erittäin hyvät kontaktit edelleen kaikkialle, missä hän on pelannut. Hän on paljon auttanut suomalaisia nuoria pelaajia pääsemään niin kuin, urallansa eteenpäin. Että hänellä on hyvät kontaktit ja häntä arvostetaan Euroopassa tosi paljon. En näe mitään estettä, että ei miksi Teemu voisi pärjätä. Et sehän ei aina tarkoita, että hyvät pelaajista tulisi hyviä valmentajia. Ehkä siinä on juuri se, että ehkä kaikki hyvät pelaajat ei osaa kertoa niitä asioita silleen, miten Teemu osaa, vaan niillä jää jotenkin se vajaa, mutta mä uskon, että Teemulla ei tule tätä ongelmaa. Niin, ehkä se on sama kuin futiksessa, että loistavat keskenttäpelaajat on yleensä myös loistavia valmentajia. Pitää ymmärtää koko peli. Niin, että Teemu on kuitenkin koostaan johtuen joutunut pelaamaan takamiehenä ja oppimaan koko pelin. Kyllä, ja takamiehet on isossa roolissa, varsinkin eurooppalaisessa koripallossa, että NBA:ssä sitten on isoja ja laitureilla, jopa laitureilla on iso rooli NBA:ssä, mutta varsinkin eurooppalaisessa koripallossa niin takamiehillä on sitten korisliiga tai mikä muu, niin on suuri rooli joukkueessa siihen, että he ovat yleensä se kentällä valmentajia ja valmentajien silmät siellä kentällä ja niillä on iso rooli ja Teemu kyllä osaa nähdä koripallon monelta kantilta. Teemu ei kyllä taas vaikuta missään ulkoisesti siltä, että hän olisi mikä sanoo. Hän on tosi rauhallinen, hymyilee vaan. Siis näkee rannikon jossain kävelemässä täällä Turussakin. Hän vaan hymyilee. Että ikinä uskoisi, että siinä on niin kuin sun kuvailemana äärimmäisen kova koripallotietokone, kun kulkee. No ei, Teemu on hyvin, hyvin letkeä. Sehän varmaan suurilla osa urheilijoilla on. Että, no, Teemulla ei tule tällaista, no on Teemullakin semmoinen, hän haluaa voittaa, hän vihaa häviämistä ja hän tekee kaikkensa voitto eteen. Osa tämmöisiä niin kikkoja ja kettuiluja ja osa kaikki nääkin temput, mutta ehkä kaikilla urheilijoilla on se kaksi eri puolta. Että on kyllä, mä tiedän, että mä oon ihan erilainen siviilissä, mitä monessa kentällä. Ja ehkä se kuvastaa myös Teemua ihmisenä, se miten se kuvaa, että se kävelee siellä Turun katuja pitkin, niin se on kuvaa Teemua hyvin, että on todella niin kuin mukava kaverikin. Otetaan vielä yksi teemalainen kysymys. Rannikko pelasi silloin Piilosetissa 90-luvulla, eli silloin kun sun isässä on voittanut Namikaa voittamaan. Kyllä. Suomen mestaruuden. Onko sun minkäännäköistä muistijälkeä siitä 17-vuotiaasta rannikosta, kun sä oot kuitenkin itse ollut se pikkupoika siellä katsomassa silloin? On, mä olin juuri katsomassa, olin vaihtopenkilläkin Karibiassa, oli peli ja muistan, kun Juha Luhtanen ajo laidasta ja donkkas silloin, ei varmaan ollut Teemun yli, mutta jonkun yli muisti. Ja olin katsomassa kaikki nekin pelit, olin sitten mukana ja istui siellä ihan Namikalahden vaihtopenkillä, tsiikaili niitä otteluita. Ja mielissä on edelleenkin Teemun dominointi Sami Laaksen kanssa Suomen Cupin finaalissa. Ja silloin pystyi sanoa, että toi kaveri niin tulee menee vielä pitkällänsä. Ja niin siinä kävi. Että se on jännä tästä asiasta toiseen, että Piilosellekin kävi huonosti ja nyt en tiedä, miten Kaarinallekin käy. Että ei siellä Turussakaan, niin ei urheiluseuroilla tai koripallo ainakaan ihan hirveästi ei ole pärjännyt tässä. Ei, siis lätkässä on paljon rahaa, kun Paananen lykkää sen Supercell miljoonia, mutta ei tässä niin kuin muuten Turussa mitään hirveästi hurraa huudella urheilun parissa.
Ei, joo. Mut, ja Håkans tietenkin Interin niin, kanssa. niin putishopeet tuli kuitenkin viime kesään. Vikaa peliin asti, tiukka. Kyllä. Hei, mulla on ollut semmoinen vakiokysymys, minkä mä oon esittänyt ihmiselle loppuun. Ja tää on tämmöinen niin kuin haavemaailmakysymys. Mutta jos joku nyt pakittaisi rekka-autollisen rahaa näkäläisen takapihalle ja sitten sanoisi, että sinun pitää käyttää tämä raha suomalaisen koripallon kehittämiseen, niin mitä sä tekisit sillä rahalla? Rekka-autolla, paljonkohan siinä olisi? Siinä olisi miljoona. No on siinä miljoonia. Siinä on miljoona. Se menisi juniorityöhön seuroihin. Se, miten mä pystyisin sillä rahalla sitten seuroihin, koska sitä ei pysty kuitenkaan miljooniin, niin jos jakaa kaikille seuroille, niin se ei, siitä ei hirveästi kaikille, no koripalloseuroille ehkä tulisi sitten kaikille sen verran rahaa, mutta mä rakentaisin jonkun keinon auttaa kaikkia niin kuin junioriseuroja eteenpäin, koska ne on se multa siemen, joka kasvattaa näitä pelaajia sit eteenpäin ja Suomen maajoukkueeseen ja esikuviksi nuorille ja korisliigaa ja niin poispäin. Ja niitä ei pitäisi koskaan unohtaa. Et se ehkä myös, missä koripallo on mennyt vinoa tässä huippuaikoina, se, että kaikki raha on laitettu MM-kisapaikkojen ostoon ja sinne ylimmälle huipulle se, mutta tiedetään, että kun taloja kaikki rakennetaan, niin pohja pitää olla kunnossa. Ja näitä seuroja, jotka tekee sen alkuduunin ja monien vuosien duunia ei tulisi ikinä unohtaa, niin sinne mä sen rahan laittaisin, mutta se tapa, niin en tiedä vielä, miten se tekisi. No sulla on aikaa miettiä siihen, että joku sen rekka-auton pakittaa siihen takaisin. Kyllä. Kyllä. Hei, Ville, mä käytin oikein ihanaa, että sä suostut tulemaan. Musta oli tosi paljon hyvää asiaa, mä dikkaan puhua urheilusta ja nyt oli kiva puhua koripallosta. Koripallosta. Ei tämä mikään keskelle keksintöä ole, että tämä on paljon inhimillisempi. Kyllä. Kiitoksia. Oli erittäin mukava olla vieraan. Ei mitään. Hei, oikein hyvää jatkoa ja aamulla taas muistat sen, että miten ihanaa olla nyt lasten kanssa kotona. Ei tarvitse olla Venäjällä. Kyllä, näin se on. Vaikka tässä korona-aikana etätyöskentelyssä, niin se ei aina ei tunnu nyt tällä hetkellä enää 4 viikon jälkeen siltä, mutta kyllä se voittaa silti sen. Joo. Ei mitään, hei. Loistava homma. Mä toivotan sulle oikein hyvät työt ja tsemppii kaikkeen, mitä ikinä päätätkään tehdä elämässäsi. Kiitos samoin. Kiitos.